vähän tarinoin pienen tästä hahmosta, joka tunnetaan salkkumiehen. Sano vaan olevan seuramies vailla virtaa, eli vaikkei sun loska minkäänlaista aikaisempaa. Kosketusta sen kanssa tulee aina hinnaa, hyvä täytyy aina niin luontevasti seuraa. Kaikki olet näin, se on joku hyvä kaveri, eikä kuka mitään kehota sillä liikettä. Röötiä viedyt viin liittymist ja kaiken syömis, luvisin niin silmästä, mut kyllä aina opettaa. Sano vaan pyörinen tää jostain kassarin lopulta, tunnen poika eksynyt polta. Sillat te kiinnosta hinnat, kimmat vinkuntaa. Vuodet vieri ja juhlat se kun jatkuu. Salkku ei haalistu eikä mies ikään nyt. Mikä on lapsille? Mitä ei lähde sen jo tien? Mutta leikki, mitä dinaamiseen tulee, homma on streitti. Veteraani, rento jehu, paljon nähnyt, kaiken maailman vara Jeesus tekaan ryhännyt. Tunnen tän stadin, huomannut kulmat, nollut polut, heittänyt korviin monet helmat. Lasiksen, kävikseen, huksukaan koulua, aina itään saakka, Espookin on hallussa. Millikävut löytyy aina, se on sairasta, mitä salkkumiehen seuraa, joskus ei kaivata. Ei mä mainaa, on täynnä myötätuntoa, saako kireet velleikettä oikein heikottaa. Lakkiasta alkaa löydän itteni. Joku teinin takapihalla puhuvas itsestäni. Salkku jemmassa, skumppa handussa. Muksut huulit pyöreinä, meikäläinen hyvissä nousussa. Kertomassa, ettei kandi olla mun housussa. Nähdy jätkät huurussa, pysykää te pojat koulussa. Onks täs joku tilanne, älä nyt hermostu. Iri villis laittaa väärässä pankkilaskun taskuun. Okei, okei, mä voin lähtee menee. Rinkit läikkyy, mennä sivun valle tappeen. Ai saatana, mun vitonen tuli hienosti lämmin. Ei oo kondis kohdalla, älä nyt maas kohti. Setsenata, larusta rastilaan, yeah, se menee. Hakitsesta skaalkalle ja konalasta kuninkaan. Äitike on lapsille, aikainen selviotin. Tääkin kolikolla kääntöpuoli, jos sulla on tapa palka syö hortoilla. Oot ehkä nähnyt vaan valinkin, kun portaan sen halava salkkuu, itku, kurkus. Kyynelien syitä et voi ku arvailla. Sit ollaan turha ruveta vaatii pelkeleen ratkaisuita, joit sen tekee salkkumies se selittelee. Vaan esittelee taikatemppuja ja kertoo tarinoit. Tarkoituksia saada nuoret meidät nauramaan. Ne viinyt varmaan miljoonaan, mut rakastanut aina yhtä vaan. Ja men ottamaan hanskan, toskin asunnon Argentiinasta ja makson matkan. Tää mies kelas, et se on uusaa kun toi arku joka ilta, uudet juhlat joka aamu uussaa. Snappi, se tjärmi.